tässä tuota vähän satasaa se. Näin osa on vielä tuota kaivuria käyttää oikein, niin minä tuota lanalla sitten tasoita tuota vien. Tässä mulla on tuonne mäille menossa tuo työmaa. Työmaa tuota minä jonnillaista tienrattoa tien, niin olisi mukavampi ajo, kun tuollakin tullaan ensharvennus tuossa. Jos minä vaikka tien sen ensharvennuksen siihen. En itse ehkä savotoi, mutta ajoon voin ehkä. En ehkä tie itse, mutta sekin tullut, niin olisi mukavampi ajoa tuota tietä tasaisempaa pitkin. Ei siihen mitenkään hyvää tie, mutta tässä on tuo kova tuo pohja, niin ei siinä juuri ojia tarvi. Se on mulla vielä pahasti opettelua, että en mä osaa niin kuin tietä tehdä ollenkaan, mutta tasoittelen vähän. Mulla on tuolla koneenmänössä tuolla puolivälissä tuota rinnettä oottamassa kauhan kallistuksen letku. Letkun liitin löysty, niin siitä vuoti vähän. Niin läksin sitten pois, jätin koneen tuttavien jakoavain, jolla ei ollut minkäänlaista avainta koneessa mukana, niin pitää ottaa avaimia. On sitä nyt huomattavasti. Tuolla oli Viltossa vielä sitten huono ajo, kun se oli kaltissa, niin minä siellä otin yläpuolen puolelta maita pois ja siirsin alapuolelle sitten. Ja tässä vähän tuota nyppylleitä soittelin. Niin mä takalla nyt tuota vetelen vähän tasaisemmaksi. Ja sitten ajattelin jopa hiekkoakin tuonne rinteeseen. Tuolla rinteessä, niin siellä on niin mahoton louhikko siinä pohjalla. Tähän asti minua on vielä onnistana siellä, että on saanut niin kuin isot kivet pois, ja joku on semmoinen jäänyt muutaman sentin pinnalle niitä kiviä, joita en ole ruvennut, niin minä siihen ajattelin tuon vähän hiekkoakin. Siinä on turha ruveta sitä tietä tekemään, kun se on niin kauheita louhikkoa, ettei sivustakaan ei saanut maita ollenkaan siinä, kun on semmoista louhikkoa. Niin pikkusen jostain kohti sain siinä. Pitää katsoa tuota, että jos ne isot kivet saan pois, niin tuota, siitä tienratalta, niin ne pienet, mitkä jäävät pintaan, niin jätän siihen sitten.
Tehdään sieltä vielä videojoki, kunhan kerittään tässä. Nyt lähettää rapumerran lasku. Perhana, no eihän minä muistanut sitä syöttiä ottaa. Se on ajettava vielä kotto ne syötit hakemassa. Mulla oli niitä särkiä muutama, niin sitä varten, että mä kokkelen, että onko rapuja tullut. Niitä on nyt aika kauan ollut kokkelemata ne ravut, että onko siellä. Se on lähettävä hakemaan ne syötit. Palauttaa asiaa sen. Heitänpäs tuota. Tuossa tullessa, kun tulin tuosta tassoomasta tuota vähän tuota minun tienrataa tekelettä tuossa. Kyllä nyt harmittaa, kun läksin vielä raktorilla ihan pitää kiristää se liidin siinä. Kyllä nyt harmittaa, kun niin tuota tuossa toisella kameralla niin ensimmäisen kerran tein sen, että poistin videot, niin ihan koko se rapumertoin lasku, ja minä niin laittelin syötit ja selostin siinä sitä rapumertoin laskua ja tuossa ohtakamerassa, ja niinhän mä poistin ne. Ensimmäisen kerran tein sen, että eikä varmasti löydy mistä, kun kortti oli niin kuin koneessa, ja rupesin ottamaan vetämään niitä koneelle sieltä kortilta ja painon poistonappia. Sehän tyhjen sieltä se kortti sieltä kokonaan, ja eikä varmasti löydy mistä. Minä kävin, että olisiko se jossain tietokoneella, mutta niitä ei ollut vielä veitty tietokoneellekaan, niin eihän niitä löytynyt mistään. Läksin raktorilla, pitää kiristää se liitin ja vie muutamia avaimia tuossa sille, kun siellä ei ole yhtään avainta tulla kavinkoneen. Niin läksin, niin pitää polkea tuota tien rattoa samalla männessä. Minä tämän niin kuvasin, kun minä tätä lanasin tätä tietä, ja ne oli kaikki siinä ohtakamerassa, niin ne sinne taivaan tuuli. Katsotaanpas minkälainen tää on nyt jo aika. Tieltä se, kun missä ei oo kivikkoa, niin on hirmu hyvä aika. Mä vielä lanata tätä. Että olen vielä tuossa, niin menee huomenna tänne tulee raktorilla. Turpeita lanassa liikkuu. Tässä on semmoinen paha viltto, niin on kelekalla huono ajo, kun kallistelee.
mikinkä se otti. Ei kun se on tuo lanaan jatko mulla. Lanaa leveä minä tuosta poistan. Ja pyyhkäs tuosta puun muri. Martta, mistä se tuo puu ilmestyi? Ilmestyi tuohon pyörähti. Siellä on kiviä tiellä. Menen tieltä muuta kuin sen tasolta, että on parempi raktorilla ja kelekalla ja muuten aiottani. Turpeita jäi tuohon pintaan. Ja tuosta onpas tuosta tuota turpeita nostana tuu lana. Tässäkin oli niitä kiviä, tuommoisia möykkyjä, niin ne minä sain pois tästä ajoratalta. On vähän mukavampi ajo. Tää arveli, että olisiko hiekkoa tähän rinteessä. Täällä minä en muuta kuin onnistaisin vaan, että saisin nuo isot kivet pois, niin siitä on jo paljon mukavampi raktorilla ai. Tuommoista somerikkoa kehtoo ruveta sieltä kaivamaan hiekko. Toivottavasti mikä on vaan. Tässä on noita muutamia kiviä. Jos nää nuo isot kivet vaan saan pois, niin se on jo hyvä. Tuommoisia möykkyjä, jotka pinnemmassa on. Tässäkin oli yksi kivi. Tuosta nuo on pieniä kiviä onneksi. Kohta on tuossa mäellä. Sitten alkaa hyvää. Siellä ei ole kiviä tulla yllä. Jaha. Mikä avain tähän käy? Mä toin useamman avaimen, että... Käpi siihen ainakin jakaa. Tuo käpi. Ei tämä liiti ollut kuin... Tuo se on se irti oleva. Olen päässyt löystymään, niin siitähän se sitä... Mä sormilla kiristin niin piti sen verran, että ei tullut paljon. Ja vikaa suuntaan kiristyy. On tuonne päähän se kiristyy. Niin kuin auki päin. Lähetän tämän avaimen. Tämän kerran aikaisemmin löystynä tämä sama. Nyt pitäis kyllä olla sen verran. Ja mä kästin. Tämä on taas päinvastoin. No niin. Mäpä heitän nämä kaikki tänne. Tuolla se on se minun juomapullo.
lämpisi tuossa, kun panin tuohon ohjaamaan, niin siinä niihin letku tietysti lämpiää, niin tää vie pois ja tää tässä. Nyt mulla on ties jonkun verran tiellä joku auttaa. En tyhjä tämä minun laatikko. Siinäpä se sitten on valaamina. Siinäpä se sitten on valaamina. Tää kivuta tuonne mäelle. Alkaisi saa tuolta sivusta, jos saisi maita tähän, niin se olisi helppo tehdä. Saisihan siihen sen verran ja sitten kivet. Lähijaas tuolla nuo kivet kerätä sitten pois. Ottaisit tuolta vaan maita tähän, nosteleisin ja sitten kivet keräisit pois. Mutta tämän minä lyön tuosta poikki tuon. Kyllä lano on vaan siitä huolimatta ja on paremmin sopi toimii sitten tavallisena takalanana. Mistä sitä saisi tuosta kiinni? Joo, niin. Sitä sattuu vaikka minkälaista tuossa. Miten joku oksassa. Minä tein niin. Tarkasti laittelin syötit ja kaikkien sääntöjen mukaan ja minkälaiseen paikkaan. Minkälaiseen paikkaan, kun se kivi missä. Nää ohihan siitä tuli. Kyllä tästä on huomattavasti parempi, on puukuorman nikkansa aio kuin aikas. Odottapas nyt, että ei pyyhkästä puita. Tämmöstä kun olisi ollut tuo rinnekin, niin olisi saanut tasaiseksi. Tähän minä sain sivusta ja sitten tuosta, kun se oli epätasainen, niin sain sain tuosta, kun se oli vilttoon, niin sain sillä tavalla kuin tasaisesti. Paikkoon sai tästä sivusta. Tämmöstä kun olisi ollut, niin olisi saanut aika mukavan tuon tien kerralla. Ei oikein mulla onnistuttu vielä tuo, mutta kyllä sitä oppii, kun tekee tämän tien jo tuonne ylös asti, perille asti. Sillä on hirveen hyvää sorroa tuolla. Kyllä mä en tiedä. Tää sai tämän risteyksen ihan riittävän hyväksi. Tästä vein männessä vähän Joo.
huomenna nostamaan niitä rapumertoja. Se oli harmi, kun en saanut sitä kuvattua sitä alas. Kolme rapumertoa vein sinne kokkeeksi pyyntiin, että liikkuko rapu. Hyvä, kiitoksia.